Terve! Kaikki alkaa olla valmista tätä iltaa varten, joka vietetään täällä tallissa korjaten ässää. Mie lähetin sähköpostia Atsreptekille paikkaa, josta mie tilasin aikaisemmin nuo muovihitsaustikut, että olisiko ne laittaa mulle tulemaan muovihitsauskolvin, että minä saisin korjattua tätä puskuria paremmin ja minä saisin sen tukiverkon sinne taakse asetettua paremmin. Niin ne lähetti mulle semmoisen kolvin ja oikeastaan semmoisen starttikitin, jossa on 60 erilaista muovihitsauspuikkoa ja verkkoa, jolla pystyy tukemaan tuota muovia ja noita halkeamia. Joten iso kiitos niille siitä. Eli tällä kertaa kokeillaan tuota verkon asettamista tuohon puskuriin noihin halkeamikohtiin. Sitten mä oon täällä jo muuten autoa alkanut käymään läpi pikkuhiljaa sitä varten, että sillä pystyy talvella ajamaan. Siinä on muutamia ruostekohtia, mitkä pitää ottaa kiinni heti ennen kuin sitä aletaan talvella käyttämään. Joten niitä varmaan tässä sitten samalla korjaillaan tämän videon aikana. Mutta ei siinä. Lähdetään katselemaan, minkälainen vekotin sieltä tuli sieltä Atsreptekiltä. Paketissa oli mukana seikkaperäiset ohjeet muovin korjaukseen sekä englanniksi että ruottiksi. Ilmeisesti sen takia ruottiksi on laittanut mukaan, kun me Ruotsissa asun, mutta mie mieluummin luen englantia, koska mie sen kielen taidan paremmin kuin tuon ruottin. Ja sitten oli tämä kolvikorjaussatsi, jossa on 6 eri muovilaatua olevia tikkuja, 10 kappaletta ja 3 tuommoista, tämän kokoista verkkoa, jota voi käyttää vahvikkeena. Ja se on hyvä, että tässä on montaa eri muovilaatua, koska se on aika tärkeää se, että on tosi tärkeää, että käytät just samaa muovilaatua siihen korjaukseen, mitä se itse korjattava muovi on. Ja tässä kolvissa on sääjettävä, tai tämä kolvi on sääjettävä, ja tässä on asteet näkyy olevan tuossa säätimessä, että mihinkä asteeseen se menee. Ja ilmeisesti heidän joku oma spesiaalipää, joka pitäisi olla hyvä. Sitä minä en tiedä, mulla ei ole minkäänlaista kokemusta tästä, mutta ei siinä. Tuossa on ohjeissakin on, paljonko pitää panna tietylle muovilaatulle tuo asteluku tuohon noin, ja sitten se pitäisi toimia. En tiedä, lähdetään katselemaan minkälainen tämä on, onko se hyvä vai huono. Sitähän minä osaa sanoa, että kuinka hyvä se on niin loppupeleissä on, koska minä en tule sitä käyttää varmaan nyt tällä hetkellä kuin ihan vähäsen, mutta jonkunlaiset alkufiilistelyt kuitenkin saadaan siitä. Kolvi on lämpinemässä, se on itse asiassa jo lämmin, verkko on siinä ja puskuri on siinä ja minä ajattelin kokeilla tuon osan tuosta nyt laittaa sen verkon siihen taakse, eli ensiksi sulattaa tämän tähän kunnolla ja sitten laittaa verkon siihen taakse. Ensimmäinen kerta on nyt kolvilla sörkitty ja nyt se näyttää ihan hyvältä tuo sauma. Se on tosi tasainen. Tuolla saisi niin tasaisen kuin haluaa vaan, kun sen laittaa siihen oikeaan asteeseen, niin se sullaa niin hitaasti tuo muovi, että sillä pystyy tekemään tosi tarkkaa työtä toisin kuin jollakin oikealla, sanotaan tuollaisella 30-60 watin kolvilla, niin sillä ei tule, se menee niin kuumaksi yksinkertaisesti se pää, että se vaan polttaa tuota muovia. On kyllä ihan ehdoton vekotin tähän hommaan, että täytyy sanoa, että jo tässä vaiheessa, että vaikuttaa tosi lupaavalta. Ja tuo pää tuossa on aika lailla just sopivan kokoinen, että sillä saapii tosi tarkasti käytyä nuo paikat läpi ja sillä tulee tosi tasasta jälkeen. Mutta laitetaan nyt se verkko tuohon ja tuolla kolvilla ja katsotaan sitten minkä näköinen systeemi siitä tulee tuosta.
nyt on laitettu verkko sinne ja kuinka sen saa tarkennettua siihen. Tosi hyvä tulee, kun vaan jaksaa vääntää sitä. Mie laitoin isommalle yksinkertaisesti vaan kolvia, kun se tuntuu, että se on niin hiasta hommaa. Mulla ei riitä kärsivällisyys siihen, että mie sulatan puoli päivää yhtä verkkoa tuohon, mutta mie laitoin sen suunnilleen johonkin 3,5 kun ohje sanoo tosiaan sen, että alle 300 pitäisi olla, niin se alkoi menemään. Sitä mietiä, että tuohan saattaa olla vaan se on semmoinen niin sanottu ohjearvo, vaikka suuntaan antava arvo vaan mikä tuossa on, mutta kyllä se ihan pätevältä vekottimelta vaikuttaa tuo. Tervetuloa seuraavaan päivään. Me on ottanut lokasuojan irti, se on nyt ollut fosforihapossa. Mulla on ollut se jo aikaisemmin fosforihapossa ja sieltä on ruosteet aika hyvin tuolta alakulmasta nyt pois. Nämä ruosteet, kaikki tässä on, näillähän nyt ei käytännössä voi enää tehdä mitään, kun se on reikiä ja se on tosi huonossa kunnossa, niin mulla on tuossa se toinen lokasuoja, mikä ei ole virallinen tähän autoon sopiva, vaan se on 80, onko se nyt normia lokasuoja. Siinä on tuo systeemi erilainen, mutta tästä nyt pystyy kuitenkin vaihtamaan melko varmasti kaaren ossuen. Jostain tästä vaihdetaan, niin mie jätän nuo nyt käymättä läpi nuo ruosteet. Toki mie katson, että tuolta toiselta puolelta, että ei tarvitsisi aivan hirveästi sitä enää. Sitten siinä vaiheessa, kun vaihtaa palasta, niin talven jälkeen. Se talvessa aika paljon ruostuu lisää mutta se jätetään nyt tuolla lailla. Tuomio on käynyt läpi. Tuollakin oli juuri vähän pintaruostetta. Me on sen hapottanut ja laittanut sinne happomaaliin ja siinä on toinen happomaali päällä. Sitten mä oon käynyt vähän täällä näitäkin kohtia, missä nyt on ollut vähän edes pintaruostetta, niin mä oon vain porakonnella tuolla teräsharjalla harjannut niitä. Samoin kun mä oon käynyt ottanut takapuskurin pois ja vähän näkeekö tässä, pannaanpa valoa vähän. Niin tuossahan oli semmonen lommo, me on sitä pikkusen jo oikassut tässä, mulla ei ollut noita oikaisutyökaluja kunnollisia, niin me oon vaan naputtanut sen vasaralla ja semmoisella vasteella vähän sen yhdennäköisellä. Ja samoin kuin tuotakin toista lommoa, se nyt on, niin se on nyt kohtuudella suoristunut, se oli aika rynkysä tuolla takana, mientiin ja täytyy katsoa, että jos mulla on vanhoja, tai on mulla varmaan se vanha materiaali tuolla jossain, niin katsoo siitä videolta, millä laitan tähän nyt sitä, että sen näkee, kuinka paljon se on ollut sisässä tuo. Tässä oli semmoinen terävä pykälä ja tuolta oli alas, niin mä oon sen nyt naputellut vaan, mulla on tuolla nuo peltioikaisuvehkeet, niin täytyy katsoa, että saapiko ne nyt. Saanko mie sitä osaa kunnolla oikoa, mutta minä nyt kokeilen itse kuitenkin sitä vähän oikoa tuosta, katsoa, että jos minä saisin sen oikastua niin paremmin. Mutta täällä on vielä, tuolla alla on ruostetta, niin se pitää vielä käydä läpi ja sitten minä laitan siihen varmaan hapon ja sitten minä laitan toisen happomaaliin ja minä ruiskuttelen sen jälkeen sitten ihan normaalit värit siihen päälle ja lakaan melko varmasti päälle nyt, niin se ei ainakaan ala ruostuu ihan heti sitten siitä. Mulla on sitä Volvon maalia, millä minä maalasin Volvon toisen tai kyljen, niin minä voin maalata nyt nuo sillä maalilla. Mutta ei siinä, meillä nyt nostan tuon ilmaa, ottaan takalla tuon sisälokasuojan pois, että minä pääsen tuonne hiomaan ja sen jälkeen me alan paukuttelemaan noita möykkyjä tuolta tai noita kuoppia suoraksi. Laitoin Deox-geelit nyt tuonne noihin paikkoihin. Tuossa nyt ei ollut oikeastaan ruostetta enää olemassakaan, mutta laitoin silti varmin vuoksi. Tässä näytti kirkkaalta, mutta siellä nyt kun laittoi tuon geelin, niin se tulee ihan mustaksi tuolta ja se syöpii nyt tuon ruosteen pois luultavasti kohtuulailla, että sen kun hioo seuraavan kerran, niin siinä ei varmaan enää ole ruostetta. Sitten samalla kun mitä sä tehin, niin minä en näköjään kuvannutkaan sitä, mutta minä vaihoin tuon jarruputken, kun minä katsoin, että tämä putki ei ollut tuolla kiinnikkeessä kiinni, niin se ei sen takia ollut kiinni, kun se ei yltänyt siihen, niin minä laitoin tuommoiset teräspunos jarruputket nyt tuohon, tai letkut, miksi nyt sanotaan. Tuli tässä mukana tämmöiset, joku Hell Performancen kitti, mikä on. Mutta minä varmaan laitan tuonne toisellekin puolelle sitten, kun minä tuon toisen puolen käyn. Mutta seuraavaksi varmaan sitten tuon perään oikaisun kimppuun.
Se on huomattavasti parempi, mitä se oli. Mie en tietenkään sitä osaa sillä lailla suoristaa, mitä se pitäisi suoristaa, mutta tässä on nyt patti ja tuossa on kuoppa vielä, eli se pitäisi saada tuo patti tuonne siirtymään niin tuonne käsin. Tässäkin on näköjään pattia vielä, mutta täytyy nyt yrittää sitä paukutella. Tässä on hankala, kun tässä on tämä kantti, mikä oli painunut aivan tuonne kassaan, eli sitä ei saa tätä kanttia niin tähän tehtyä kunnolla. Sitten kun tuonne ei pääse laittaa vastetta kunnolla tuonne taakse, niin sekin tekee oman ongelmansa tai hankaluutensa tähän hommaan. Ja tuo näyttää nyt tuolta. Tuossa näkyy olevan patti. Nyt noita pitää vähän vielä lyödä sisään. Että mieluummin on kuoppako, että patti. Sitten kun sitä aletaan paklaamaan. Mutta tuo nyt näyttää ihan suht koht hyvältä jo tuo. Täytyy nyt vettää vaan tuolla teräsharjalla nämä maalit tästä pois ja suihkia siihen vähän jotakin maalia. Ja sen jälkeen se on siinä. Lopetellaan tältä kertaa tähän. Tässä on näköjään niin paljon hommaa kuitenkin vielä, että tulisi niin pitkä jakso, jos kaikki yrittäisi siihen yhteen ympätä, että on parempi laittaa kesken. Ja lisäksi mulla on patterit loppu kamerasta, minä en muistanut niitä laittaa lattaukseen, joten ei voi mitään. Mutta mitä siihen kolviin tulee, tai siihen muovikolviin tulee, vaikutti pätevältä vehkeeltä. Vielä en osaa sanoa, antaa sille niin semmoista, että tavallaan tarpeeksi ei ole käyttökokemusta siitä, että minkälainen vekotin se on, mutta mulla on paljon noita tuollaisia pieniä ohuita muoveja, jotka minun pitää korjata, tai ne on hyvä korjata. Esimerkiksi mikä tulee tänne tuohon se muovi, niin se on keskeltä poikki, ja se on muistaakseni PP-muovia, ja sen minä ajattelin seuraavaksi sitten jossain vaiheessa yrittää korjata. Samoin kuin minä varmaan käyn sitten kameran ulkopuolella tuon puskurin läpi kokonaisuudessaan, että se on joka paikasta takapuolelta ne halkeamat on verkotettu ja ne saumat on tasattu. Minä käytän melko varmasti tuohon puskuriin minun omaa paksumpaa verkkoa, koska tuo puskuri on paksumpaa muovia, mitä taas sitten esimerkiksi se, mikä tulee tuohon konepeltiin pitämään konepellin melusuojaa vai mikä tuo nyt on kiinni, niin se on ohutta ja tuo on varmaan parempaa tuo, mikä tuli tuossa pakkauksessa mukana. Se on ohuempaa ja tiiviimpää, niin se on luultavasti parempaa siihen hommaan, niin minä säästelen sitä siihen sitten. Mutta jos teitä kiinnostaa tuo kolvi, niin minä laitan linkin tuohon kuvaukseen alapuolelle, mistä sen saapii. Se ei ole tosiaan minun mielestä hinnalla pilattu, se maksoi 50 € tuo satsi, ja olikohan se 37,5 € taisi olla se pelkkä kolvi, ja tuo pää oli kyllä aivan ehdoton, ja se, että sitä pystyy säätämään. Niitä päitäkin sai erikseen sieltä tilattua, mutta ei siinä. Vielä kerran kiitoksia AtsRepTechille, että ne lähetteli mulle tuon kolvin. Mie tuun testaamaan lisää sitä tässä, ja varmaan tullaan näkemään videoissakin vielä lisää, kun mie korjailen noita muoveja. Mutta tältä kertaa lopetellaan ja sanotaan morjens.